Kaakkonen, 6, Tyyri Kärkkäinen, 10, kapteeni Samuel Sjölund, 12, Antti Tapaninen, 14, Kim Louhisto, 16, Risto Kahelin, 17, Oliver Luoma, 20, Rafael Poirel ja 21, Eduardo Rodriguez. Yes! Kakkosen paikallisottelu PPJ. FC Kiffen on päättynyt täällä Jätkäsaaressa hetki sitten. Tiukka taistelu, lopputulos 2-2. Ottelu oli aika monijakoinen. Ja. Kuinka sen näkee puolustuksessa luutinut Pyry Korhonen? Sanotaan näin, että eka puoliaika ei oikein saatu hommaa käyntiin. Tultiin toka jakso alkuun ehkä ekat 20 minuuttia helvetin hyvällä jalalla. Oltiin tosi hyvin siinä se parikymmentä minaa. Sitten päästiin johtoon, Riku hieno maali, mutta sitten musta me vähän sulettiin.
alkoiko meidän painaa, en usko, vai alettiinko me jotenkin jännittää. Varmaan sitä jotenkin ei huolehdittu enää paljon, hyökkäykset oli lyhyitä, tultiin koko ajan omaa päätä. Ja sitten lopussa aina perinteisesti omissa soi, niin ei siinä mitään, kaveri tuli hyvin takaa, mutta kyllä nämä pelit pitäisi pystyä tappamaan rehellisesti. No, tässä ei ole montaa päivää aikaa lauantaina. Polliksen tekiksellä vastassa pelikarhu Kotkasta. Viime kaudelta jonkun verran kalavelkoja. Mitäs tuo hommat siinä lähdetään liikkeelle? Treenataan hyvin huomenna torstain perjantai. Parempi ilme heti peli alusta lähtien, niin eiköhän se ole 3 pistettä Bollikselle. Toista tämmöistä peliä tähän samaan viikkoon ja otetaan, että se on 3 pistettä lauantai pakko. Se on sillä selvä. Yes. Lauantaina nähdään Bolliksella kello 18. Yes. Kiitos Pyry. Kiitos Jenni.